Nyt on aika täysi jo kuu. Elikkä eikä olla vielä kuin 30. päivä 10. Nyt tullaan 31. päivä. Elikkä tämän kuun viimeinen päivä tulee olemaan täysikuu. Kyllä. Ja se 100-prosenttinen täysikuu nähdään siis tyynellä valtamerellä Yhdysvalloissa. Taas kiekko kulkemaan. 3.11. Vau! Wow! Miten läheltä menee Amerikan yli? Meksikon yli menee ainakin. Kolumbia jäi tonne taakse jo. Mitä tässä Meksikossa nähdään se? Ja se näkee kaikki jenkit. Aika lailla vielä täysi kuu.